vähän myöhäisempää iltaa tässä ja hyvin tässä on mennyt päivän ihan mennyt ihan jees. Päivä on mennyt ihan jees. Sillain ihan kohtalaisesti ja ei, käytiin vähän petankia koittamassa heittelemässä ja sitten katsottiin tämmönen jadesoturi. Pitkästä takaa jadesoturi tuli luikautettu katsannut alle ihan jees leffa ja sitten mä ajattelin, että jos mä nyt kattasin tässä kasipallo kasipallo pureutuu iholle, näyttelijöitä on koottu liuta upeaa. Eli Pike on vankilasta vapautunut pienen tytön äiti, joka päättää saada kiinni uudesta elämästään ulkomailta palaavan entisen poikaystävän Laine sotkee kuitenkin suunnitelmat ja avaa ikkunan rankkaan menneisyyteen, jonne Pike ei enää halua palata. Yksin huoltaja äidin tulevaisuutta on kiinnostanut myös poliisi etsivä Elias. Elias pariksi tutkintatasolle määrätään työtapaturmasta toipuva Olli. Siinä missä Pike haluaa näyttää mahdollisuuden uuteen elämään, haluisi Olli entisen elämänsä takaisin. Menneisyys ei voi kuitenkaan palata eikä sitä voi unohtaa. Tulevaisuus on kohdattava. Semmoinen tarina siitä elokuvasta. Kasipallo. Meikäläisellä on kasipallo, on toi. Kasipallo on tuolta niinku avaimen peränä kasipallo ja se tulee vielä kasipallo tosta. Kun lähdetään keilaan, ei kun lähdetään pelaamaan biljardia, niin siellä on kasipallo. Mutta no niin, tässä muuten on mennyt ihan jees mennyt hyvä, että ihan hyvin on selvitty siitä eilisestä jalkapallotuskasta on selvitty. Ihan näppärästi siitä on selvitty. Ja tällaista tuossa mä justiin maistelen kylmää, mä näytän mitä mä maistelen. Ei oo muuten alkoholijuomaa, vaikka kaikki luulet, että tää on alkoholijuoma tämä. Mutta tämä on tullut nyt uutuutena sitten ihan jees. Kun toi on 5/5 juoma, niin raikas hyvä. Niin tää on nyt tullut sitten tämmönen juoma. On sitten tullut Fantan uutuus. Fantalta on tullut tämmönen uutuus. Fun Light. Fun Light on tullut. Niin, mojito. Te tiedätte mojitoja. Mä oon joskus sitten juonutkin tätä mojito sirukkaa vai mitä ne olikaan ne mojitot silloin kun tuli alkoholia otettua, niin juotiin sitä mojitoa, semmoista vihreätä tölkkiä, niin mojitoja vedettiin naamariin aika hyvin silloin. Niin. Tää on aika hyvä tää. Mojitoja. Jos haluatte vielä katsella nämä mitä tässä on näissä, nämä näin, niin ei täällä ole mitään sen ihmeempää. Ei oo sokerista, ei oo kun 0-0 näyttää, aika hyvin näyttää tuolla, että aika huonosti näyttää, aika hyvin näyttää noin, että ei oo oikeastaan mitään näin. Eikä oo mikään alkoholi, vaikka joku luulee, että on alkoholijuoma, mutta ei oo. Erittäin hyvä juoma se on. Vittu on pakattu siihen malliin, että jumalauta. On pakattu siihen malliin tää paketti, että tätä ei saa kirveelläkään millään auki. Kun on niin vitu huonot hampaat. Ei, vittu on kireetä muovia, saatana on kireetä. Mä tarvii rälläkän tai peltisakset.
Kun mä ajattelin syödä tämmösen nyt tällaisen chicken, reissumies chicken leivän, mutta millä saattaa saatana muovin tästä ilman mitään teräaseita auki. Hampailla saa ainakaan irti ja kädet ei käsillä tai aukea käsivoihin tästä. Ei sitten aukea, kyllä on niin saatanasti pakattu tää, että voin sanoa, että kyllä on morjees. En ole matkalla päästäkseen perille. Reissumiehessä on reilusti kuitua 10% ja täysjyvää voimaa ilman mitään lisäaineita. Näin, mutta... Katsotaan nyt, mitä tässä tapahtuu. Oli ylä jännä lähti tämmönen muovin pala, eiku teipin pala vittuun tosta. Täällä on toinenkin teippi tässä, tässä on toinenkin teippi. Taito ja syönti. Mä taitoin sen, mutta sitä ei voinut syödä sitten. Kun ei tää saatana muovi, ei tää saatana muovi tehnyt mitään. Mä koitin taittaa ja syödä saa. Kun toi muovi on niin saatanan kireä sitten. Näin. Eli taitto ja syönti, mutta ei mene tollain taitto ja syönti. Ei toimi. Ei se vaan toimi, kun tää on pakattu tällaisen saatanan muoviin, joka on niin pitun. Jos sä oot jossakin ulkosalla ja sä haluat tämmönen välipalan tarve, niin millä sinä tämmösen aukaset, jos ei sulla mitään teräaseita, mitä sä tän aukot? Ei sormilla saa. On niin tylsät sormet, kun ei ole kynsiä. Sitten hampaat on tylsät, kun hampaalla sä otat, niin sulla menee hampaat, kun sä vedät tätä. Niin kyllä menee hermo, kun sä haluat tällaisen syödä ja auki saa. Ei vaan auki. Mä tässä koitan ilman teräaseita. Ilman teräaseita. Kuinka näette, että kuinka tää on perseestä? Ihmisen elämä ilman teräaseita, ei se saa mitään muovia, kun on pakattu sellaisiin muoveihin, että sulla pitäisi olla auton avaimet tai kotiavaimet tai joku, millä sä pikkusen pyörätä teräasetta, niin sä näet heti kun se aukee, heti saat tän auki, jos sulla on joku sellainen, millä sä tätä, vähän tätä, vedät tätä muovia, niin oiskohan tästä mitään. Noni, oli tästä jotain pientä hyötyä. Noni, pieni reikä siihen tuli ja heti aukes. Voin sanoa kyllä, että mä en tiedä mikä näissä pitää pakata sellaiseen muoviin, että ne ei saa pois kuin tota hälläkällä tai peltisaksilla, että tää homma toimii. Kyllä oli semmonen muovi, että kyllä sai taistella siihen malliin, että ei mitään rajaa. Tää on tällainen tätä sisältä. Tässä on vähän tekstiä muutenkin, kotkot tekstiä. Ja lähdetään nyt kattoo, minkälainen tää on. Tää on tämmönen. Pitäisikö toi pekoni lämmittää? Tän vois kyllä ehkä kietasta tosta. Tossa mikron kautta. Eikä sitä vois, tätä ei kannata tällaisena vetää. Tuntuu, että toi pekoni on ihan raakaa, saatana. Näyttää toi pekoni aika onnettomalta tässä leivässä. Kattokaa, kun näyttää onnettomalta. Eiköhän tätä voisi tästä vetää naamani. Juustonkin sulattaisi tuonne väliin, niin se olisi kyllä hito hyvä. Jos tämän lämmittäisi mikrossa, että juuston sulattaisi tuonne väliin, niin se olisi kyllä hyvä, mutta... Kaksi kautta viis. Ei kopin kaksinen leipä. Mä pyöräytän sen mikrossa ja... Sillä voisi sanoa eteenpäin sitten, mutta kun... Mä varmaan katson tuon kasipallon tai sitten... Ainakin mä tsiikaan uuden kummeli poliisisarjan tosta kohtaa. Eilisen jakson jo.
tämmöstä, niin edes sen kummempaa. Oikein mukavaa illan jatkoa teille kaikille ja se olisi jo 7. heinäkuuta. Eikö se ole hienoa, kun on 7. heinäkuuta? Joo, 7. heinäkuuta. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin videoita kyllä tulee ihan taas sitten, kun on semmoista asiallista, niin tossa ei ole mitään asiaa ollutkaan. Mitä sitten on, mutta ei tässä sen kummempaa, niin hyvin täällä mennään ja kaikki on ihan jees. Mutta ei muuta kuin pitäkää lippua korkealla. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän vaan. Mä pensin tässä vaan, että en mä sitä nyt mikroon laittanutkaan. Tätä leipää, kun kello on sen verran, että ei voi mikrossa mitään lämmittää, niin majoneesia. Mä luikarin tähän vähän päälle tätä Hesburger majoneesia. Näitä on sitten. Juu. Ihan jees, mutta kiitos meidän lahjoituksesta tällaisesta. Ihan jees, reissumies. Kyllä tää toimii, jos tämmöisestä oikein tykkää, mutta tää pekoni vähän näytti meikäläiseltä semmoiselta aika, että onks pekoni raaka vai kunnollinen pekoni tässä, mutta näyttää aika härskiltä toi pekoni tässä, mutta oi oi oi, voi vittu, meni heti housut vaihtoon, saatana, perkele, majoneesia tippu suoraan saatana housulle, niin että lähtee vituttoa, saatana, semmonen kuin majoneesia nyt vittu. No niin, ja siihen jäi jäläki, saatana, ei muuta kuin pesuun housut, saatana. Vittu, kyllä toi majoneesi on, saatana. Mä jatkaan, niin pitää olla kilon paperia, saatana. Ei oo paperia, niin sotketaan. Kun on paperia, niin ehkä ei sotketa, mutta täytyy hakea paperia parakene. No niin, ei meikään sillä mitään. Oikeastaan mitä sen ihmeempää on hyvin. Tässä on mennyt tää lauantai tästä ja ajatelkaa vasta lauantai kohta. Lauantai tässä on menossa vasta nyt ja ajatelkaa vasta lauantai. Mä oon ihan, että ois jo nyt vasta sunnuntai. Mä oon ihan ollut sunnuntaissa. Mutta ei se mitään. Onneksi saa nukkua ja valvoa, niin se on pääasia. Ei ole sen kummempaa, niin mutta oikein mukavat yöt kaikille. Ja nukkukaa ihan sikana. Okei, ei ole sen kummempaa. Niin joo. Nyt kyllä ES jeesais taas. ES, kun olisi ES, niin se kyllä jeesais niin perkuleesti. Olis se aari, kun mennään tukehtua. Ei oikeastaan sen kummempaa. Oppiikohan sitä kelloa käyttää oikeassa kädessä? Oppiikohan sitä kelloa käyttää oikeassa kädessä? Mä käytän sitä yleensä vasemmassa kädessä.
ja katson sitä kelloa. Vasemmalta päin, mutta mä en osaa katsoa oikealta päin. Mutta... eiköhän tästä mennä eteenpäin. Mutta kun... nyt vielä kerran näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.